Tervetuloa joulukalenteriin, luukku toinen, kakkosluukku, ja aloitamme. Nyt eilen oli kyseessä niin sanottu klassikko, ja nyt menemme yhtyeeseen Van Zint, ja levy on nimeltään Mörket, nyt on kyseessä sitten tällainen niin sanottu, onko tämä kannen, näytän tämmöinen hyvinkin viikinkimetallia sisältävä, bulk-metallia sisältävä levy. Tosiaan tämmöinen kansi ja näin nopeasti sanottuna, niin vuonna 2021 julkaistun erittäin lupaavan EP:n ja kourallisen singlen jälkeen herättivät folk metallifaneissa innostusta erityisesti skandinaaviseen kantaan. Van Zint on vihdoin valmis julkaisemaan debyyttialbuminsa nimeltä Mörket. Jalat tiukasti Tanskan maanperän istutettuna, bändi tarjoaa vankan soundtrackin taisteluun, ketjutanssiin ja korostettujen torviin melodioon, jotka ovat saaneet inspiraationsa kansanmusiikista, joka kohtaa kiinteän metallin jylisevän murinan ja puhtaan naislaulun. Lyyriset teemat ovat saaneet inspiraationsa pohjoismaisen mytologian ja Skandinaavian historian pimeimmistä puolelta. Siellä, missä silmävälähdys kohtaa miekan ja välähdyksen, löydät Van Zintin. Ja jos tulet tanssimaan, saatat nähdä vielä myös Valhallin. Van Zint perustettiin tosiaan kesällä 2019 folk-vaikutteiseksi metallibändiksi. Kotipaikka on Slagelsansa Tanskassa, vaikka jäseni on eri puolilta Tanskaa. Aivan kuten jäsenten maantieteellinen ero, heidän musiikillinen taustansa on myös hyvin erilainen. Panzer Christin, Iron Firen, Vanirin, Testestin, Mintmaren jäsenet ovat kokoonpanossa. He jakavat rakkautensa musiikkia kohtaan ja haluavat lisätä erityistä tanskalaista folk-näkymää. Pelkästään tänä vuonna he kunnioittavat festivaaleja, kuten esimerkiksi festivaalit Asgard Rock Festival, Warhorns Festival, Hörnvest Festivali ja niin edelleen. Ja siis tyylihän on metalli, folk-metalli, viikinmetalli ja sanotaanko näin, että levy itsessään on, no tämä on tanskaa, kieltämättä sanotuksistahan ei niin silleen hirveästi tiedä. Tietenkin tässä Den Stor Göst, ja sitten siinä on niin aloitus, semmoinen intro, sitten Griptil Väben 535, ihan toimiva niin sanottu viikin folk death metallia, sanotaanko tämä Ensiferium, mutta ei ehkä niin melodillista, mutta joka tapauksessa mielenkiintoinen, sanoisinko, että Elway Tie on ehkä kaikkein lähellä tätä bändiä. Viikin melodia ja death metal bändit kukoistavat kaikkialla, ja koska näyttävät rentikästä miellyttävää lumoavia melodioita ja pohjoisen tarinoita, viikinkin myyttejä, jotka loistavat tällä levyllä. Ja kuinka yksi bändi voi erottua oman peräisestä ja erotuvasta, johon Van Zint vastaa hyvin täyspitkällä albumillaan, ja oletan, että tarjoamasta puhtaasta naislaulusta on myös hyvin paljon niin kun, ja hyvin kirjoitetusta kappaleista on niin kun, hyvin paljonkin niin kun, apua tällaisessa musiikissa. No, levyhän on, sanottaisiko näin, että esimerkiksi Blutmösen, Vårdagen, Gry, Den First Vedje, Blöd, Riensen, Mjödjörd, Griff, nämä on niitä tanskalaisia biisejä, mutta tosiaan biisissä on pituutta. Mutta toisaalta musiikkihan puhuu nyt tässä levyllä, ja tosiaan joulukalenterin luukku kakkosesta tällainen levy tuli, ja sanoisinko näin, että lyhyesti ja ytimekkäästi vaikka Tanskalla saattaa olla vähemmän menestystä tämmöisessä musiikissa, niin kuitenkin tämmöisiä bändiä sieltä löytyy sitten. Ja englanniksi
käännetty sana darkness, esimerkiksi mörkkethän tarkoittaa darkness, eli pimeyttä, joka on taattu skandinavien historian, pohjoismaisen mytologian. Bändi käyttää niin kuin perinteisiä soittamia, perinteisimpiä, niin kuin, perinteisiä soittamia niin kuin nykyisten soittimien rinnalla. Lyhyt johdantokappale esimerkiksi Dan Sturges Ask, eli The Great Ash asettaa kohtauksen täydellisesti laulavalle ja syvään kuristuneelle kerronnalleen ennen kuin vauhdikas aggressiivinen Grip Till Väven, eli Take Up Arms ottaa hallintansa säkkipillimaisen musiikki. Laulaja Line Burgling ja laulajakumppani Jan Asgardin eli alias Joachim Asmussen ovat kirkkaassa, puhtaassa ja sävyissä ja pelottavaa semmoista sorakurkkua, eli semmoista death metal-tyyliä myös on kappaleessa. Blöd Mosen alkaa sitten semmoisella kelttimäisellä tyylillä, hyvinkin paljon siinä ennen kuin sitten Mikael Kristersenin passonojaa kiihkeään rytmiin ja kitaristi Kirk Backgrad, joka on myös Aerofirestä, esittää oman groove-täytteisen lyöntinsä ja tunnekkaan soolon. Rumpali Danny Lewis Jelsgaard, joka on myös Panzer Thraisista, avaa 8-minuuttisen hirviön biisin, eli esimerkiksi Bör, Dragen, Dry, eli Before the Down, Dan Downs. Rikke Klint Jörsenin tarjoten tinapillit, eli semmoista säkkipilli, eli se kosketussoittimet ja säkkipillit ynnä muut, niin kappale on ihan hyvinkin erottuva bulk metal tunnelma. No sitten Den Fjörste Fed, eli englanniksi The First Wound, eli johdattaa perinteisen laulun ennen kuin se muuttuu säkkipillivetoiseksi riffihirviöksi. Asmussen kuulostaa Johan Hegiltä saadakseen asiansa perille. Kyllä tässä voi sanoa, että tässä oli hyvin paljon sinne päin, eli Amon Amartin. No sitten Reisjen Möd Nord, eli matka pohjoiseen on akustisessa jyrinästä ja James Jeff Harbusta alias jämäkkä juttu, eli tässä käytetään hyvin paljon tyylin Bator. Tuli mieleen se, esimerkiksi Batorin biisi On Round to Us Bay, pian kohtaavat skandinaavinen energia jyllää ennen kuin lähempänä sitten Vrig vaihtaa perinteistä kansanmusiikkia, eli nuotion melodelia, eli tämmöistä nuotiolla soitettavaa hyvinkin tunnelmista folk metallia. Asiantuntevasti vielä soitettu ja selkeästi kiinteällä tuotannolla muotoiltu Mjörket on raivokkaasti vaikuttava debyytti. Ja se kyllä niin kuin vangitsee tämmöisen vanhankin folkmetallijäärän. No mitäs tälle sitten, niin kuin, tätähän te ei tarvita annatkata, koska tämä on joulukalenteri, niin jo, sanon vaan, että erittäin loistava levy, mutta jos tämä annetaan pisteytyksiä, niin kyllä minä tälle annan sen 3/5. Erittäin mielenkiintoinen, ja jos haluatte kuunnella todella hyvää bulk metallia tälle vuodelle, jota on muuten tullut edellisetkin levyt, mutta tanskalainen Van Sint Mjörket on erittäin hyvä otettava kuuntelu. Siinä oli joulukalenteri luukku numero 2, ja palaamme asiaan huomenna. Hyvää päivänjatkoa kaikille.